ja Jussi Kinnunen. Meillä on ollut toukokuun loppupuolella niin IC98 taiteilijat, eli Lisa Sonberg ja Patrick Söderlund täällä, ja he esittelivät Kronoksen talo-projektia ja sen etenemistä siinä vaiheessa. Ja nyt meillä onkin niin mielenkiintoinen tilaisuus kuunnella sitten ihan toisenlaista näkökulmaa, eli geologinen näkökulma tähän asiaan. Me ollaan sovittu niin, että mielellään kysymykset vasta sitten sun esityksen jälkeen, joka kestää noin tunnin verran. Suurin piirtein, joo. Ja varmaan kaikki on huomannut, että meillä tämä videoidaan. Eli tämä on, me dokumentoidaan tätä Kronoksen talo-projektia monella tavalla, ja tämä on nyt yksi tapa sitten dokumentoida tämä. Joo. Mutta jotta mä päästän nyt sut, ja sieltä näköjään tulee jo lisää yleisöä meille, niin sä voit aloittaa, ole hyvä. Joo. Kiitoksia. Joo, todellakin ja tervetuloa minunkin puolesta tänne kauniina sunnuntaipäivänä kuuntelemaan tätä kohtalaisen ei niin kevyttä aihetta, mutta toivottavasti jaksatte loppuun saakka. Eli tosiaan mä olen Jussi Kinnunen Turun yliopistosta ja mä olen geologian jatko-opiskelija ja sitten käytännössä melkein valmis arkeologi myöskin, että tämmöinen poikkitieteellinen tietämys ja ehkä se on yksi syy, että mä olen nyt täällä tänään. Tosin kyllä arkeologian osa jää tässä selvästikin tätä luonnontieteellistä osiota pienemmäksi. Niin. Joo, todellakin luonnontieteiden aikajaksoista. Ja sisältöä hieman, eli tämmöisellä sisällysluettelolla mennään ja sitten lopuksi puhutaan vielä muutamista muista asioista, mutta ne selviää tässä esityksen myötä. Eli Kronos, ajan henkilöitymä. Niin, luento liittyy tosiaan tähän, niin kuin Arja jo mainitsi, niin turkulaisen taiteilijaryhmä IC98, eli Visa Suonpään ja Patrick Söderlundin Kronoksen taloprojektiin, jossa on tarkoitus, että talo ja sitten talon pihapiiri pyhitetään ajan asuinsijaksi tuhanneksi vuodeksi. Ja Kronoshan on kreikkalaisen mytologian mukaan ajan kuoleman ja uuden elämän jumala. Ja hän on saanut alkunsa olemassaolon alkutilasta, kaaoksesta. Ja Kronos syntyi samalla kuin olemassa oleva kaikkeus. Ja tässä myyttisessä asetelmassa hän on jotain tuttua myöskin luonnontieteilijälle. Ja tieteellisen aikakäsitys, nykykäsityksen mukaan, niin aikahan syntyi maailmankaikkeuden myötä. Elikkä sitä ennen olemattomuudessa ei ollut materiaa eikä myöskään aikaa, mikä olisi materiaa voinut hallita tai olla olemassa. Maailmankaikkeuden alkutilan kaaos oli itse asiassa hyvin järjestynyt. Ja tällä hetkellä todennäköisin tulevaisuusvisio on se, että maailmankaikkeus laajenee ikuisesti ja materiaalille käy lopulta erittäin heikosti, mutta ajalla ei näyttäisi olevan minkäännäköistä loppua eikä äärtä. Ja ajan karkea mittaus, eli toisin sanoen kellonajat, kuukaudet, vuodet, niin perustuu maan ja kuun liikkeisiin kiertoradallaan, mutta sitten taas niin kun ajanlasku on oikeastaan kulttuurisidonnainen, eli ainoastaan tällä hetkellä noin puolet maapallon väestöstä niin elää vuotta 2016, muilla on muunlaisia ajanlaskuja. Ja fysikaalisesti taas aikaa voidaan ajatella, ajan perusyksikkö on sekunti, jonka määritellään olevan noin 9,1 miljardia kertaa cesium 133 atomin energiatasojen värähtelyn. Ja sehän tietysti ei kerro hirveästikään, mutta se on nyt ainakin tarkasti määritelty. No, luonnontieteistä. Eli luonnontieteiden aloista kemia, fysiikka ja tähtitiede pyrkii tavoittamaan materiaa ja maailmankaikkeuden mallia ja kehityshistoriaa. Ja sitten taas geologia ja biologia, jos nyt lähinnä mä geologina, niin tutkitaan
oman planeetan, maapallon ja sitten elämän kehitystä. Ja tämä elämän kehitys liittyy läheisesti geologiaan, koska fossiilit liittyy geologiaan erittäin läheisesti, niin kuin tullaan kohta kuulemaan. Ja maailmankaikkeuden synty, eli tämänhetkisessä tieteellisessä ajattelussa, niin alkuräjähdysteoria on ihan ehdottomasti hyväksytty, siitä ei oikeastaan edes keskustella enää. Eli maailmankaikkeus olisi syntynyt äärimmäisen kuumasta ja tiheästä alkutilasta noin 13,8 miljardia vuotta sitten, ja jonka jälkeen maailmankaikkeus on laajentunut nykytilaansa. Ja tähän liittyy paljon hyvin, hyvin mielenkiintoisia asioita, joita mä en rupea käymään tässä läpi. Jätän sen tähtitieteilijöille ja kosmologeille, mutta tässä on esimerkiksi tätä luentoa varten kerätty hyviä kirjoja tähän pöydälle, mistä löytyy lisätietoa näistä asioista. Sitten aikaa eteenpäin, eli meidän oma aurinkokunta. Niin kun meidän aurinkokunta syntyi, niin maailmankaikkeus oli ollut olemassa jo 9 miljardia vuotta, jona aikana syntyi tähtiä, ja jotka ehtivät elää, kuolla, räjähtää supernovina ja muodostaa kaiken sen aineen, kaiken sen alkuaineen, joista meidän oma aurinkokunta syntyi. Eli kaikki hiiltä raskaammat alkuaineet ovat tähdissä, supernovaräjähdyksessä syntyneet, ja kaikki se materia, mitä meillä on maapallolla, hiiltä raskaampi materia, on syntynyt supernovaräjähdyksessä, myös kaikki joka ikinen atomi, mitä meissä on ja meidän ympäristössä täällä. Radiometristen ajoitusten perusteella maan ikä on 4570 miljoonaa vuotta, eli siis noin 4,5 miljardia vuotta, mikä on hiukan vähemmän kuin koko aurinkokunnan ikä on. Ja kuun ikä taas on noin 340 miljoonaa vuotta vähemmän, ja tällä hetkellä ajatellaan, että kuu olisi osa esimaapalloa, jonka aurinkokunnan syntyaikoihin niin meteoriittipommituksessa niin tämmöinen ehkä noin Marsin kokoinen kiven murikka olisi irrottanut alkumaapallosta, ja se olisi tavallaan niin kuin osa maapalloa, maan kuu, että se olisi muodostunut tavallaan siitä silloin. Ja tosiaan, tämä on tämä klassinen appelsiinikuvaus, että jos aurinkoa kuvataan 10 sentin läpimittaisella appelsiinilla, niin maa olisi nuppineulan pään kokoinen ja se kiertäisi 11 metrin etäisyydellä tätä appelsiinia. Ja sitten taas Pluto olisi noin 400 metrin etäisyydellä, aivan pienen pieni piste. Ja nyt kun ollaan saatu synnytettyä jo aurinkokunta, niin päästään maapallolle ja päästään puhumaan geologisesta aikaskaalasta, jossa mä olen sitten parhaimmillani ja omalla mukavuusalueellani. Eli toisin sanoen, maan geologinen aikaskaala, se on kronologinen järjestelmä, jossa erilaiset geologiset kerrostumat on yhdistetty maapallon syntymän jälkeiseen aikajatkumoon. Eli toisin sanoen, näitä kerrostumia, jotka poikkeaa toisistaan, niitä on ajoitettu yleensä radiometrisin ajoituksin ja sitten myöskin toistensa suhteen, niin on saatu tavallaan tämmöinen kronologinen järjestelmä, josta käytetään nimeä geologinen aikaskaala. Ja tällä on ihan oma hallinnointi, tämmöinen International Commission of Stratigraphy, niin tarkistaa ja päivittää tätä aikataulukkoa. Sitä mukaan, kun uusia tutkimuksia tulee, niin se tarkentuu ja tarkentuu. Alun perin 1800-luvulla niin nämä aikarajat oli niin kuin ehkä 10 tai 100 miljoonan vuoden tarkkuudella. Tällä hetkellä ne on jo miljoonien vuosien osien tarkkuudella. Ja näissä eri kivikerrostumissa, niin niissä voi vaihdella kivilaji, kiven raekoko, kemiallinen koostumus, mineralogia, kiven rakenne. Ja sitten fossiilijäänteet on erittäin tärkeä osa tätä ajoitusta, kerrostumien ajoitusta. Ja, tai mikä tahansa näiden edellisten yhdistymä. Ja kerrostumat kertoo näistä syntyaikojen olosuhteista.
Ja varsinkin niissä näkyy se, että jos jotkut eliöt on kuolleet sukupuuttoon, hävinneet tai joitain eläimiä on tullut lisää, niin näitä maailmankausia pystytään erottamaan toisistaan juuri näiden fossiilien avulla. Ja tässä on oikeastaan lyhyessä yksinkertaisuudessaan tämä kronostratigrafinen kartta. Tämä on ihan täysin vapaasti netistä ladattavissa ja tämä on kaikkein tarkin olemassa oleva geologinen aikataulukko, mitä on olemassa. Se näkyy hirveän huonosti, mutta siinä on siinä on nimet ja sitten niiden vastaavat ajoitukset. Ja mä käyn nyt seuraavassa läpi hiukan yksinkertaistettua taulukkoa ja yksinkertaistettuja tapahtumia tästä taulukosta. Elikkä kaikkein vanhimmat tapahtumat on prekambrin tapahtumat, prekambrinen kausi, joka kesti noin maapallon synnystä tuonne 541 miljoonaa vuotta sitten. Ja maapallon kehityshistoria jaetaan neljään eoniin tai aioniin, niin kuin englanniksi kirjoitetaan. Ja niistä kaikkein vanhin on tämä hadeinen aika, eli maapallon aivan ensimmäiset varhaisajat, jota kesti noin 4 miljardia vuotta sitten maapallon synnystä. Ja sitten arkkeinen aika, niin 4 miljardista 2,5 miljardiin vuotta. Ja sitten proterozoinen eoni, niin 2,5 miljardista niin aina tuonne kambrikauden alkuun 541 miljoonaa vuotta sitten. Se viimeinen neljäs eoni on fanerozoinen eoni, joka on sitten tästä 541 aina nykypäivään. Mutta nämä kolme aionia muodostaa tämän prekambrin. Ja mitä sitten silloin tapahtui? Elikkä prekambrin kesto on hiukan yli 4 miljardia vuotta, mikä on 88% maapallon iästä, eli se on valtavan pitkä aika. Ja radiometrisen mittauksen vahvistettu maan tarkka ikä niin on 4567, helppo vuosiluku muistaa, 4567 miljoonaa vuotta, eli noin 4,5 miljardia vuotta. Ja silloin maapallon syntyaikaan, niin maapallo oli jatkuvassa meteoripommituksessa ja pinta ja oikeastaan koko planeetta on ollut sulaa laavaa. Ja silloin myöskin tapahtui maapallon vyöhykkeellinen fraktioituminen, eli raskaammat alkuaineet vajosi maan ytimeen, rauta ja nikkeli ytimen, ja sitten siitä vyöhyke kerrallaan aina raskaampia alkuaineita ja myöskin sitten kaasukehän. Ja tosiaan tässä käydään vielä tämä kuun synty. Siitä puhutaan siitä kappaleesta, mikä törmäsi maapalloon, niin se olisi ollut Thea nimeltään. Ja kuukivistä on tehty tuommoinen ajoitus kuin 4460 miljoonaa vuotta. Se on vanhin ajoitus, mitä sieltä on saatu. Ja sen mukaan sitten puhutaan myöskin tuosta törmäämisen ajoituksesta. Ja ensimmäinen kiinteä maanpinta, eli kallioperä, maan kuori, niin se on todennäköisesti syntynyt noin 4400 miljoonaa vuotta sitten. Siitä viitteenä on zirkonimineraalikiteet, jotka on äärettömän kestäviä kulutukselle. Ja sitten niillä on vielä semmoinen ominaisuus, että vaikka se kallio rapautuisi, niin zirkoni yleensä, kun se on kestävä, niin se tavallaan muodostaa, siitä tulee semmoinen vyöhykkeellinen, että se vanha zirkoniydin saattaa jäädä jäljelle pyörimään sinne sedimentteihin, taikka sitten jopa laavan sekaan, ja se muodostaa uutta zirkonia siihen päälle, että zirkonirakeesta, niin voidaan katsoa, että se ydin on todella vanhaa, ja sitten mitä lähemmäs pintaa mennään, niin se nuorenee huomattavastikin. Ja siinä saattaa olla tavallaan useita eri aikapopulaatioita siinä samassa zirkonirakeessa. Ja tämä vanhin zirkonirai on tosiaan 4404, joka on löydetty Jack Hillsin alueelta Australiasta.
Mutta sen sijaan, ja tosiaan tuota kalliota, sen ikäistä kalliota ei tiedetä olevan missään, vaan vanhin löydetty kallio on taas Kanadassa oleva Akasta gneissi, joka on 4030 miljoonaa vuotta vanhaa. Suomen kallioperä on erittäin vanhaa myöskin, ja se on noin 95% näkyvästä tai pintakallioperästä, niin on prekambrista. Ja Suomen kallioperän ikä on noin 2800-1600 miljoonaa vuotta. Ja itse asiassa kaikkein vanhimmat kivet on graniitteja noin 3000 miljoonaa vuotta sitten. Ne on tuolta Kuopion pohjoispuolelta. En muista ihan tarkkaa paikkakuntaa, mutta se on löydettävissä esimerkiksi tästä kirjoista helposti. Tässä yhteydessä mä voin pistää kiertämään. Tuossa on Suomussalmelta niin on tämmöistä erittäin erikoista tämmöistä vihreä kivi, serpentiniittiä, jonka ikä on just tuo 2800, hiukan vanhempaa. Tämä on itse asiassa mun omalta gradualueelta. Se on hyvin kaunis vihreä kivi, käärmekiveksi sanotaan myöskin. Käytetään muun muassa ornamenttia koristekivenä. Se on hyvin vanhaa suomalaista kiveä. Ja koska maa oli hyvin kuuma, niin kaikki haihtuva tai helposti haihtuva aines oli höyrynä. Ja alkumeri sen on katsottu syntyvän aikaisemmin vasta noin 4000 tai aiemmin. Mutta uusimmat tutkimukset näyttäisivät siltä, että alkumeri on kuitenkin yllättävän vanhaa, eli maapallon jäähtyminen on tapahtunut yllättävänkin nopeasti sen syntymisen jälkeen. Ja tämänhetkisen viimeisen tiedon mukaan mä löysin tuommoisen ajoituksen kuin 4350 miljoonaa vuotta sitten. Ja sen jälkeen, kun alkumeri pääsi syntymään tai syntyi, niin vasta sitten pystyi ensimmäinen kemiallinen evoluutio käynnistymään. Eli toisin sanoen kemialliset aineet alkoi reagoida keskenään ja muodosti ensimmäisen elämän alun. Ja tätä oikeastaan niin kuin alkumeren olosuhteita matkittiin 1953. Tämmöinen Stanley Miller teki tämmöisen kuuluisan kokeen, josta puhutaan nimellä Millerin koe. Ja siinä tavallaan niin kuin alkuilmakehää matkivat olosuhteet luotiin pulloon ja sinne laitettiin kaiken näköisiä mahdollisia aineita, mitä silloin kuviteltiin varhaisessa alkumeressä olevan, ja sitä liemeä keitettiin sitten päivä- tai viikkotolkulla, en muista aikaa, mutta siinä saatiin hyvin yksinkertaisella koejärjestelyllä syntymään esimerkiksi 13-22 olemassa olevasta aminohaposta, mistä taas proteiinit on syntyy tai koostuu. Ja sitten alkeistumallinen elämä, eli kaikkein alkukantaisimmat bakteerit ja syanobakteerit, niin niiden on ajateltu, sitä ajankohtaa on ehkä, siinä on erilaisia ajankohtia ja sen takia tuo skaala on noin laaja. Eli siitä on laitettu 4100-3500 miljoonaa vuotta sitten. Mutta joka tapauksessa vanhempia stromatoliitteja, eli näistä yksisoluisista bakteereista kehittyneitä semmoisia korallimaisia yhdyskuntia, mitä löytyy kalliosta. Muun muassa Suomesta, niin Rovaniemen maalaiskunnasta, niin siellä on korkeita vaaroja, niin siellä on kalkkikivessä löytyy näitä, niin niiden ikä on huomattava. En sano nyt ihan varmaa, mutta ei se ihan noin vanha ole, mutta kuitenkin ne on stromatoliiteiksi ajateltuja. Sitten DNA, eli meidän elämän tärkein rakenneosa, niin sen synnyn on ajateltu olevan noin 3500, eli hiukan myöhemmin kuin näiden bakteerien, että tavallaan se bakteerien rakenne on tavallaan täydentynyt tällä DNA:lla. Niin hiukan myöhemmin. Ja sitten taas yhteyttämisen alku, eli toisin sanoen auringon valo synnyttää kasveissa ja sitten bakteereissa
niin vedestä ja hiilidioksidista sokeria ja happea, niin olisi alkanut noin 2500 miljoonaa vuotta sitten. Ja itse asiassa tuo raja on myöskin tuon proterozoisen ajan raja, niin se on niin kuin yksi näistä tärkeistä ilmiöistä mikä tekee tuon ajoituksen. Ja silloin hapen tuotanto lähti vasta käymään. Alkuilmakehässä on todennäköisesti ollut vain hiilidioksidia ja muita aineita, happea ei käytännössä ollenkaan. Ja sitten kun happea alkoi tulla, niin myöskin auringon säteilypommituksen ansiosta alkoi muodostua otsonia, joka taas sitten muodostaa suojaavan kehän tuonne yläilmakehään niin, että se säteilypommitus myöskin niin väheni huomattavasti. Ja niin kauan kesti, että hapen nykytaso ilmakehässä on saavutettu vasta noin 400 miljoonaa vuotta sitten. Ja niin kuin hiukan myöhemmin havaitaan, niin myöskin samaan aikaan myöskin elämä alkoi hiipiä merestä maalle. Eli toisin sanoen ehkä vasta silloin saavutettiin se taso, että elämä kykeni tulemaan. Että tavallaan säteilysuoja oli riittävän hyvä, että maaelämää pysty syntymään. Viherleviä saattoi olla jo 2300 miljoonaa vuotta sitten. Ja sitten aitotumalliset, eli eukaryootit, joista sitten alkoi kehittyä lukuisia alkueläimiä. Edelleen mennään yksisoluisessa elämässä, niin 1800 miljoonaa vuotta sitten. Sitten nämä stromatoliitit, puhutaan bakteerimadoista, siis nehän ei ole matoja, vaan yksisoluisia yhdyskuntia, niin yleistyi oikein kunnolla 1800 miljoonaa vuotta sitten. Itse asiassa nuo suomalaiset stromatoliitit on varmaankin jotain tätä ikää. Ja sitten lopulta päästään monisoluiseen elämään. Ja ne on aluksi ollut semmoisia ihan vain solukasaantumia, levymäisiä tai pallomaisia soluryhmiä, ehkä jonkunnäköisiä meduusoja tai jotain tämmöisiä, niin 1200-800 miljoonaa vuotta sitten. Muodostumissa puhutaan akritarkeista eli hiilisulkeumissa. Muun muassa Tampereen Aitolahdelta on löydetty semmoisia hiilipussia, jotka saattaa olla tämän ikäisiä. Ja lopulta suvullinen lisääntyminen niin ennen kambrikautta jossain vaiheessa. Ja siihen liittyy tämä niin sanottu ediakarafauna, joka on erittäin monimuotoinen ja todella kummallinen eliöstö, joka alun perin on löydetty Australiasta, niin ediakara-alueelta. Ja toinen kuuluisa alue on Kanadassa, semmoinen Burgess Shale. Ja näissä olennoissa on just semmoista alun jännittävää kokeilua, että ne ei esimerkiksi ole symmetrisiä, niin kuin nykyään eläimet on. Et niissä on esimerkiksi, niillä saattaa olla 5 silmää, niillä on toisella puolella joku lonkero, mikä puuttuu toiselta puolelta. Ja siis ne on se monimuotoisuus on aivan semmoista niin kuin käsittämättömän kokeilevaa. Ja ne on semmoisia niin kuin jotain avaruusolentoja suurin piirtein. Ne on todella, todella jännittäviä tapauksia. Ja sitten päästään paleozooiseen maailmankauteen, eli toisin sanoen kambri, ordoviikki, siluuri, devoni, kivihiili ja permikausi. 541-251 miljoonaa vuotta sitten. Ensimmäinen kolmesta viimeisestä maailmankaudesta. No mitä silloin tapahtui? Paleozooisella maailmankaudella sen kesto, no se oli noin 290 miljoonaa vuotta, eli vain noin 6% maapallon iästä. Ja oikeastaan tärkein tapahtuma silloin oli se, että kuorellinen ja tukirankainen, eli luurankoinen elämä kehittyi meressä ja pääsi nousemaan maalle. Ja kambrikaudella, puhutaan kambrikauden eliöräjähdyksestä, jolloin nilviäiset trilobiitit ja sitten tämmöiset merililjamaiset eliöt alkoi kehittyä ja niitä syntyi valtavasti. Se lajimäärä oli aivan hurja. Ja myöskin tästä ediakara-faunasta niin osa
säilyi tälle kambrikaudelle. Sitten tosiaankin näitähän kausiahan erottaa yleensä jonkunnäköinen massasukupuutto, mikä näkyy just näissä kerrostumissa. Et yleensä, no kohta tulee lisäpuhetta niistä. Ja sitten ordoviikkikaudella sienieläimet, ensimmäiset varsinaiset selkärankaset, leuattomat panssarikalat ilmestyy. Koralleja, merisiiliä, sitten on brachiopodeja, graptoliitteja ja oikosarvisia. No brachiopodit on näitä lonkerojalkaisia, joista mulla on myöskin tässä niin näyte. Graptoliitit on sukupuuttoon kuolleita semmoisia vähän meritähden näköisiä otuksia. Niistä ei valitettavasti ole. Mutta sitten on myöskin oikosarvinen. Ne on semmoisia nimensä mukaan oikosarvi ja sitten niin se mustekalan lonkerot on tullut täältä perästä. Mä pistän noin kiertämään. Sitten siinä on vielä yksi ammoniitti. Noin voi kierrättää. Noin. Ja maalle alkoi ordoviikkikaudella ilmestyä jo alkeellisia leviä ja sammaleita ja vedessä, eli putkilokasveja. Ja sitten siluurikaudella elämää oli enimmäkseen meressä. Se oli lonkerojalkasten, merililjojen ja trilobiittien aikaa. Mutta sitten hämähäkkieläimet ja skorpionit, tämmöiset, millä oli jo alkeellinen tämmöinen eksoskeletoni, eli ulkotukiranka, niin alkoi jo nousta maalle. Ja ensimmäiset maaputkilokasvit, hyvin matalia pieniä kasveja, mitä on löydetty fossiileista, niin 425 miljoonaa vuotta sitten. Ja devonikausi oli taas kalojen valtakautta, meriin kehittyi valtava eliöstö ja lajisto, luukaloja, haita ja sitten nilviäisistä ammoniitteja, joista just se kierteinen tuossa, mikä kiertää, niin on esimerkki. Ja sitten lopultakin luurankoinen elämä maalle, niin sammakkoeläimet, todennäköisesti tämä Ichthyostega eli kalasammakko on ollut yksi ensimmäisistä, tai ainakin nyt ensimmäisistä, mitä on löydetty ja tällä hetkellä tiedetään, joka pystyy kävelemään maalla. Ja sen on ajateltu kehittyneen näistä varsieväiskaloista, joilla on evät semmoisen varren päässä. Ja näistähän on kuuluisa tämä, oliko se nyt vuonna 27 vai mitä, niin Madagaskarin edustalta löydettiin tämmöinen latimeriä, joka oli varsieväiskala, metrin mittainen semmoinen täydellinen muinaisjäänne juuri näiltä ajoilta, elävä fossiili. Ja kivihiilikausi taas, se oli kasvillisuuden valta-aikaa. Oli lämmin kausi ja tämmöiset valtavat korte- ja liekopuumetsät kehittyi ja oikeastaan peitti kaiken mahdollisen maa-alan. Ja näistä metsistä on jäljellä niin oikeastaan maapallon kivihiilivarannot. Eli toisin sanoen, kun nämä puut kuoli, lahos mätäni, joutui kerrostumiin ja niistä myöhemmin muodostui sitten kivihiiltä sekä myös tietysti öljyä ja maakaasua. Ja kivihiilikaudella niin sammakkoeläimet ja hyönteiset lajiutui huomattavasti. Ja sitten noin 315 miljoonaa vuotta sitten niin sammakkoeläimestä alkoi pikkuhiljaa lajiutua myöskin matelioita. Ja ne lajiutui juuri permikaudella sitten. Ja ensimmäiset havupuut ja siemenkasvit ilmestyi kivihiilikaudella. Permikaudella taas maapalloa vallitsi kohtalaisen kuiva ja kylmä ilmasto. Ja silloin myöskin on selkeitä todisteita jääkausijaksosta. Ja permikaudella oli viimeinen tämmöinen niin kuin suurmanner, puhutaan Pangeasta. Pangea suurmanner, jota ympäröi Panthalassa meri. Eli kaikki mantereet oli yhdessä kasassa, sellaisen C:n muotoisessa kasassa, minkä välissä oli Tethysmeri. Ja permikausi oli just matelioiden kehittymisen alkuaikaa ja myöskin nisäkäsmäiset mateliat alkoi ilmestyä maan päälle. Ja havupuut levittäytyi laajoille alueille ja se on myöskin yksi tavallaan niin kuin
tästä ilmastosta johtuva, että myös silloin oli jo niin kuin havupuut viileämmässä ilmastossa. Silloin tuli ginkgo eli neidonhiuspuu ja käpypalmut, jotka on myöskin tämmöisiä varhaisia kasvisukuja ja lajeja. Ja permikauden lopussa sitten taas seurasi koko maapallon suurin massasukupuutto. Noin 96% tunnetuista lajeista kuoli täydellisesti. Ja siinä rysäyksessä, jonka syytä ei todellakaan edelleenkään tiedetä täysin, niin oli hyvin liki, ettei koko maapallon elämä loppunut siihen. Se olisi hyvin voinut olla mahdollista. Tietysti voidaan ajatella, että aina jossain kohtaa meren syvänteessä olisi ollut jotain, joka olisi aloittanut sen elämän uudestaan, että ei olisi tavallaan tarvinnut lähteä kemiallisesta evoluutiosta eteenpäin. Mutta se on joka tapauksessa ollut valtava katastrofi. Ja mielenkiintoista on todella, että sen niin kuin perimmäistä syytä ei edelleenkään tiedetä. Onko se ollut asteroidi vai supertulivuori vai mitä. Näistä puhetta vielä kohta lisää. Sitten mesozooinen, eli tämä dinosaurusten maailmankausi. Eli toisin sanoen trias, jura ja liitukausi, 251-65 miljoonaa vuotta sitten. Ja tämän kesto oli 185 miljoonaa vuotta ja noin 4% maapallon iästä. Ja tänä aikana niin Pangea, se kokonaismanner hajosi pohjoiseen Lauraasiaan, josta sitten myöhemmin kehittyi Pohjois-Amerikka ja Euraasia. Ja sitten Pangean eteläinen osa, siitä puhutaan nimellä Gondwana-maa, josta sitten syntyi Etelä-Amerikka ja Afrikka. Ja tuo Atlantin valtameren syntyhän ajoittuu, se on noin 200 miljoonaa vuotta sitten alkoi revetä. Ja tosiaan niin kuin mesozooinen maailmankausi, niin se on ollut matelioiden maailman kautta, eli dinosaurusten maailman kautta. Matelijat pallotti maan, veden, ilman ja niistä kehittyy suuria kasvinsyöjä ja lihansyöjä liskoja. Jokainen, jolla on lapsia, tietää varmasti tämän. Ja ensimmäiset nisäkkäät alkoi kehittyä noin 200 miljoonaa vuotta sitten. Ja nekin lajiutui tässä mesozoisella maailmankaudella omiksi lajiryhmikseen 65 miljoonaa aikaan mennessä. Ja hyönteiset ja kalat alkoi muistuttaa huomattavasti jo nykyisiä eliöitä. Kasvillisuutta hallitsi lähinnä käpypalmut ja saniaiset, kohtuullisen lämmintä aikaa. Ja koppisiemeniset kasvit ilmestyi liitukaudella lopultakin. Ja sitten on tämä kuuluisa liitukauden lopun massasukupuutto, jossa hirmuliskot ja sitten liitua tuottavat pieneliöt kokivat jälleen joukkotuhon. Puhutaan tämmöisestä KT-rajasta kerrostumissa. Se on aivan täysin maastossa erotettavissa. Muun muassa Uudessa-Seelannissa on näitä tyyppikerrostumia, missä liitukauden kerrostumat on täysin valkoiset ja sitten se on aivan veitsellä leikaten, tulee täysin mustaa. Ja sitten siinä KT-rajalla on mielenkiintoista, siinä on hyvin kohonneita iridiumpitoisuuksia. Iridium on harvinainen jalometalli, mitä on erittäin vähän maapallolla, mutta sitten taas se on yleistä meteoriiteissa. Ne meteoriitithän, joita on epäilty tämän massasukupuuton aiheuttajaksi, niin on tämä Meksikon Chicxulub, joka iski tuonne Jukatanin niemimaan paikkeille osittain mereen. Mutta sitten taas todennäköisesti vielä isompi meteoriitti osuu siihen vielä lähemmäs sitä liitukauden rajaa, niin Intian rannikolle tämmöinen Shiva-meteoriitti, joka olisi osunut joitain satoja kilometriä Intian länsipuolelle. Et se olisi ollut useita kymmeniä kilometriä läpimitaltaan, ja se olisi mahdollisesti aiheuttanut tämän Dekkanin laakiobasalttien syntymisen. Eli se oli niin kova rysäys, että maankuori olisi revennyt ja vaivasta oli ruvennut kohomaan näitä basaltteja. Et se on joka tapauksessa, tämä Dekkanin laakiobasalttien synty on ollut yksi suurimpia
no, voidaan puhua katastrofeja maapallon historiassa. Et tuota, niin loppujen lopuksi sitä basalttia miljoonan vuoden aikana purkautui 5 kertaa Suomen pinta-alaan kokoinen alue, ja tuota, niin sen paksuus on ollut 2-3 kilometriä. Sitä laavaa on ollut aivan järjetön määrä. Ja tuota, niin sitä on ollut niin paljon, että se ei ole voinut olla vaikuttamatta esimerkiksi ilmastoon, ilmakehään ja kaikkeen tämmöiseen. Ja todennäköistä on, että nämä kaikki hyvin lähekkäiset tapahtumat on ollut osaltaan vaikuttamassa tähän dinosaurusten massasukupuuttoon silloin 65 miljoonaa vuotta sitten. Sitten päästään viimeiseen maailmankauteen, eli kenotsooiseen maailmankauteen. Ja tässä aikaisemmin puhuttiin tertiääri- ja kvartaärikaudesta. Tämä tertiäärikausi on jaettu nykyään paleogeeniin ja neogeeniin. Ja sen näihin epokkeihin, paleoseeni, eoseeni, oligoseeni, mioseeni, plioseeni ja pleistoseeni. Ja sitten holoseeni on taas se aika, mitä tällä hetkellä vietetään. Eli toisin sanoen puhutaan jääkauden jälkeisestä ajasta, joka alkoi viimeisen veikseljääkauden loputtua noin 12 000 vuotta sitten. Ja kenotsooisella maailmankaudella se on taas 65 miljoonaa vuotta, totta kai. Ainoastaan 1,5% maapallon iästä enää. Ja tuo liitukauden lopun joukkotuho on ollut valtava. Ja on ajateltu, että käytännössä niin kuin kaikki maan kasvillisuus olisi lähestulkoon tuhoutunut. Niillä kesti 10-20 miljoonaa vuotta toipua täydellisesti liitukauden lopun tästä joukkotuhosta. Ja kenotsooinen maailmankausi on taas nisäkkäiden valtakautta. Sinä aikana on kehittynyt 29 lahkoa, ja fossiileista on laskettu, että noin 4000 sukupuuttoon kuollutta lajia, ja sitten taas tällä hetkellä elää 5416 lajia. Tarkka määrä, mutta ihmisen kehittyminen ja levittäytyminen taas häiritsee ja estää evoluutiota niin, että kun eläinpopulaatioita rajoitetaan, eristetään, vähennetään, se aiheuttaa sukupuuttoa ja sitten luonnollinen evoluutio estyy. Viimeiset 3 miljoonaa vuotta, eli käytännössä pleistoseeni aika, niin on ollut jääkausien, glasiaalien ja sitten niiden välikausien eri interglasiaalien vaihtelua. Ja ensimmäiset hominidit, eli toisin sanoen ihmiskädelliset, niin alkoi kehittyä tuossa 14 miljoonaa vuotta sitten. Ja sitten homininit, eli ihmisen suorat jälkeläiset australopitekuksista lähtien, niin noin 4 miljoonaa vuotta sitten. Sitten ihmislaji on ollut olemassa noin 200 000 vuotta. Eurooppaan levittäytyi semmoinen Homo heidelbergiensis noin 600 000 vuotta sitten, josta eriytyi neandertaalin ihmiset ja sitten taas meidän oma laji. Se niin Euroopassa kuin sitten Afrikassa myöskin. Ja tosiaan viimeinen veikseljääkausi loppui 12 000 vuotta sitten, ja tällä hetkellä me eletään sitä holoseeni kautta, kuten oli puhe. No niin, nyt on saatu elämä synnytettyä ja päästyä nykyaikaan. Sitten näitä hiukan epävarmempia, mutta kuitenkin tieteellisesti perusteltuja tulevaisuustapahtumia ja mahdollisia tulevaisuuden tapahtumia. Eli en ota kantaa tässä, mitä mahdollisesti lähiaikoina tapahtuu tai muuta. Mutta joka tapauksessa varmaa on, että kun palataan näihin kosmologiseen ajanlaskuun, niin noin 900 miljoonan vuoden kuluttua, jolloin aurinko on noin 5,5 miljardin vuoden ikäinen, niin maanpinnan keskilämpötila auringon kuumentuessa niin ylittää todennäköisesti nykymuotoiselle elämälle kriittisen 30 asteen rajan. Ei se nyt välttämättä juuri ole se, mutta tällä hetkellä maapallon keskilämpötila on noin 15 astetta. Joka tapauksessa niin kuin asteenkin vaihtelu keskilämpötilassa on erittäin huomattava.
Ja sitten 5 miljardin vuoden kuluttua niin auringosta loppuu vety, eli polttoaine. Aurinko alkaa hitaasti laajentua. Se muuttuu ensin punaiseksi jättiläiseksi, joka nielasee me ainakin Merkuriuksen ja Venuksen. Ja maapallo sulaa täysin laavapalloksi ja viimeistään siinä vaiheessa kivikehä todennäköisesti höyrystyy avaruuteen, ellei jotain muuta tapahdu sitä ennen. Ja aurinko puhaltaa ulommat kerroksensa planetaariseksi sumuksi, jolloin tuota ydin paljastuu ja se muuttuu valkoiseksi kääpiöksi. Ja se ydin taas jäähtyy hyvin hyvin hitaasti valkoisesta kääpiöstä mustaksi kääpiöksi. Ja edelleenkin, kun mennään aikaa eteenpäin. Eli pienten tähtien elämänkaari loppuu siinä, kun vety loppuu, eli niiden polttoaine loppuu ja niiden hiljainen jäähtyminen alkaa. Sitten taas massiiviset tähdet, niin niissä lämpötila nousee kuitenkin vedyn loputtua huomattavasti korkeammaksi, ehkä 100 miljoonaan kelviniin, ne laajenee. Ja ne pystyy jatkamaan tätä energiantuotantoaan, jolloin tämä heliumi, jota normaalisti tuotetaan vedystä auringossa, niin heliumi rupeaakin palamaan hiileksi tai yhdistyy, fuusioitumaan hiileksi. Ja silloin syntyy punainen jättiläinen, jonka energiantuotanto loppuu vasta kun hiili, se tähden keskiosa on täynnä hiiltä. Ja jos tämä tähti on suurin piirtein auringon kokoluokkaa, energiantuotanto päättyy painovoiman luhistaessa sen tiiviiksi valkoiseksi kääpiöksi. Ja sitten taas, jos on aurinkoa noin 1,4 kertaa massiivisempi tähti, niin reaktiot voi jatkua niin aina rautaan asti, joka on 56. alkuaine järjestyksessä, jaksollisessa järjestyksessä. Mutta siitä eteenpäin ei, koska taas sen jälkeen tulevat alkuaineet, niin niihin vaaditaan niin suuria energioita, että niitä ei pysty syntymään kuin supernovissa. Ja tässä noin 1,4 kertaa aurinkoa massiivisemmat tähdet. Puhutaan tämmöisestä Chandrasekharin rajasta. Ne räjähtää supernovina. Ne ei muutu valkoisiksi kääpiöiksi ensinkään. Ja supernovaräjäyksissä nämä alkuaineet syntyy kaikki aina sinne järjestysluvultaan plutoniumiin 92 saakka. Ja nämä alkuaineet taas rikastuttaa edelleen tätä tähtien välistä ainetta metallisempaan ja raskaampien alkuaineiden suuntaan. Ja uusien tähtisukupolvien metallipitoisuus on aina niin kuin vanhoja korkeampi. Ja jäljelle näistä supernovaräjähdyksistä jää sitten tiivis neutronitähti, joka on äärettömän raskasta ainetta. Mutta sitten on vieläkin näitä yli 8 kertaa aurinkoa raskaampia tähtiä, joiden massa on aivan liian suuri jopa neutronitähden syntymiseen, ja niiden luhistumisessa syntyy sitten näitä kuuluisia mustia aukkoja, joiden painovoima on niin suuri, että ne on tavallaan tippuneet tästä avaruudesta pois, ja painovoima imee myös valon sinne, eli ne on mustia, sinne ei pysty havaitsemaan mitään. Ja tällä hetkellä ihan uutta tietoa, niin tämä 200 000 galaksia havainnoi tämmöinen Galaxy and Mass Assembly -tutkimusryhmä, ja sen mukaan niin tämä tähtituotannon maksimi olisi ollut jo noin 7 miljardia vuotta alkuräjähdyksen jälkeen. Eli toisin sanoen tähtien synty on jo nyt hidastunut. Ja galaksia havainnoitiin tosiaan useilla teleskoopeilla. Ja sitten lopultakin on laskettu, että tähtien muodostuminen lakkaisi noin vuonna 10 potenssiin 14. No, luvut alkaa olla niin isoja, että puhutaan enää potenssiissa. Onko tuon 100 triljoonaa sitten? Joku muu voi sen näpeämmin muuntaa. Ja kun vielä mennään aikaa eteenpäin, puhutaan jo aivan äärettömän kaukaisista ajoista tästä eteenpäin. Puhutaan degeneraation aikakaudesta. Niin vuonna 10 potenssiin 19 niin koko linnunradan tähdet alkaa haihtua. Mustat aukot nielee tähtiä 10 potenssiin 30. Ja jopa protonit, jotka on kaiken aineen perusosasia,
ja alkaa hajota 10 potenssiin 37 tästä hetkestä alkaen. Ja neutronitähdet menettää massansa ja muuntuu rajusti. Ja sitten aivan lopulta niin protonien hajoaminen tuhoaa käytännössä kaiken olemassa olevan, puhutaan baryonisesta aineesta, tuhoaa planeetat, tähdet ja valkoiset kääpiöt. Ja aika on silloin jo 10 potenssiin 38 tai 39. Mutta tähänkään tämä ei vielä pääty. Ainetta on edelleen jäljellä, nimittäin mustissa aukoissa. Ja silloin puhutaan vetymolekyylien kylmäfuusiosta. En mene siihen sen pidempään, kannattaa lukea hyviä kirjoja. Ja sitten nämä mustat aukot alkaa höyrystyä 10 potenssiin 65-67 ja pienemmät nopeammin ja sitten isommat myöhemmin. Ja sitten syntyy tämmöisiä todella outoja aineita, niin kuin positroniumia. Sitä kyllä pystytään luomaan esimerkiksi laboratoriossa tälläkin hetkellä pieniä määriä, mutta niin sitä syntyy 10 potenssiin 85 ja lopulta sitten noin 10 potenssiin 100 vuonna, niin kaikkein suurimmatkin supermassiiviset mustat aukot höyrystyy pois. Ja sitten aivan viimeiset aineen rippeet, mitä maailmankaikkeudessa on jäljellä, niin loput mustat aukot häviää, siis jättiläismäisimmät häviää noin 10 potenssiin, 131, positronium hajoaa lopulta, ja sitten protonit, korkeamman tason protonit, eli semmoiset, joita syntyy siellä maailmankaikkeuden lopulla vielä tyhjästä tavallaan, ne loput nekin häviää. Ja lämpö kuolemassa, maailmankaikkeuden laajeneminen jatkuu ikuisesti, mutta se muuttuu täysin työhön kykenemättömäksi. Energiatilat tasoittuu ja energia leviää aivan käsittämättömän laajaan maailmankaikkeuteen. Vapaata energiaa ei käytännössä ole enää. Kaikki lämpögradientit tasoittuu ja puhutaan niin sanotusta lämpökuolemasta. Kaikki energia on muuttunut lämmöksi, ilman lämpötilaeroja ei lämmöstä enää saada työtä. Kaikki on täysin pimeää, mustaa ja aineetonta. Ja sitten tämmöinen mielenkiintoinen, myöskin uusia tutkimuksia, niin puhutaan tämmöistä bosoni-alkeishiukkasesta. Mä en mene fysiikkaan yhtään, mutta on esitetty, että tämänhetkinen maailmankaikkeus olisi mahdollisesti vaan eräänlainen oma energiatasonsa. Ja jonkunnäköinen tämmöinen, puhutaan kvanttifluktuaatiosta, niin muuttaisi tämän maailmankaikkeuden rakennetta niin, että jos joku saisi sen jossain puolella maailmankaikkeutta syttymään, niin tavallaan kaikki rakenne, aineen rakenne muuttuisi ja tuhoutuisi silleen, että tavallaan niin kuin kaikki aine muuttuisi toisenlaiseksi ja koko fysiikka muuttuisi aivan toisenlaiseksi. Ja on ajateltu, että tämä saattaisi tapahtua joskus maailmankaikkeuden historian ihan tuolla loppupuolella, mutta hurjimmat maailmanlopun ennustajat sanoivat, että on periaatteessa mahdollista milloinka vaan. Mutta jos näin käy, niin kukaan meistä ei ennätä edes huomata sitä, että tavallaan se tapahtuu silmänräpäystä nopeammin. Ei varmasti jäädä kärsimään. No, ehkä nyt ei kuitenkaan. Mutta sitten myöskin jonkinlaisena hyvinä uutisina, niin nykyään ajatellaan paljon, että maailmankaikkeuksia olisi useita, eli puhutaan multiversumista. Eli itse asiassa meidän maailmankaikkeus ei välttämättä olisikaan yksinäinen, vaan osa ehkä äärettömän määrän maailmankaikkeuksia, niin osa kokonaisuutta. Puhutaan tämmöisestä ikuisesta inflaatiosta, eli uusia maailmankaikkeuksia syntyisi ja yhdistyisi ja kuolisi kaiken aikaa. Ja yksi mahdollisuus on, että ne lisääntyisi kuroutumalla mustasta aukosta, eli toisin sanoen mustien aukkojen tavallaan madon reiästä, osa meidän avaruutta tippuisi tavallaan tilaan, jota ei
tai tavallaan tyhjään, josta tavallaan alkaisi myöskin uusi maailmankaikkeus. Eli se tavallaan se olisi niin kuin uuden maailmankaikkeuden siemen. Ja ehkä meidän maailmankaikkeus on syntynyt niin 13,8 miljardia vuotta sitten. Mutta tämä on erittäin vaikeaa todistaa ja mielenkiinnolla odottelen tässä, josko jotain uusia tutkimuksia ja muita tulisi tässä vielä omana elinaikana. No, Kronoksen tulevaisuus. Elikkä Kronos on ollut nytten 13,8 miljardia vuotta syntymästään. Ja tosiaan, jos tämä jatkuvasti laajeneva avaruuden kosmologiamalli pitää paikkansa, niin aikahan on ääretön. Kronoksen ikä on ääretön. Ja todellakin me ei olla täällä tällä hetkellä ihan sattumalta, eikä vaikka joskus käsittämättömän suurena vuosilukuna maailmankaikkeuden synnyn jälkeen, vaan juuri niin kuin puhetta oli, niin tämä nuori Kronos on elämänsä alkutaipaleella, ja sillä on kumppanina maltillisen kokoinen avaruus, kasaantunut materia ja vielä tähtien energia. Ja lopussa maailmankaikkeutta tämänhetkisen tietämyksen mukaan odottaa lähes tapahtumaton tila, jossa aineen ja energian kadottua jää vain aika. Elämän ainutlaatuisuudesta. Maailmankaikkeudessa elämää syntyy ainoastaan hyvin poikkeuksellisissa olosuhteissa, ja niiden olosuhteiden täytyy pysyä hyvin vakaana riittävän pitkän ajan, että sitä elämää pystyy syntymään. Ja aivojen ja korkeamman ajattelun kehittymiseen saatetaan tarvita ihan tismalleen semmoiset olosuhteet, kun maassa on, ja yhtä pitkä aika, kun meidän kehittymiseen on kestänyt. Ja todella, vaikka elämää löydettäisiin jostain muualta, niin meillä on ääretön etuoikeus, että me pystytään olemaan todistamassa ja ymmärtämässä sitä, että me eletään tämmöisen äärettömän ja ikuisen maailmankaikkeuden nuoruusaikaa, ja ollaan todella onnekkaita, ettei me jouduta seuraamaan niitä maailmankaikkeuden lopun tapahtumia, rikkovia tapahtumia ja lopulta tapahtumattomuutta, kun mitään ei enää ole. Mutta siitä alkukysymykseen palatakseni, niin Kronokselle ihmisen merkitys on varmasti aivan vähäisempi kuin bakteerilla tai hiekanjyväisellä on ihmiselle. Ihminen ei merkitse Kronokselle yhtään mitään. Loppukevennykseksi tällainen kappale satua. Grimmin veljesten satu Paimenpoika vuodelta 1819, jossa kuningas kysyy Paimenpojalta kolme kysymystä, joista yksi kuuluu näin. Sitten kuningas sanoi, kolmas kysymys kuuluu, kuinka monta sekuntia mahtuu ikuisuuteen. Siihen Paimenpoika vastasi, alapommerissa kohoaa timanttivuori, jolle kestää tunti kiivetä, tunti se kiertää ja se ulottuu tunnin matkan verran maan alle. Joka sadantena vuonna muuan pikkulintu tulee vuorelle ja hioo sitä vasten nokkansa. Ja kun koko vuori on hiottu olemattomiin, ikuisuuden ensimmäinen sekunti on alkanut. Kiitos. Kommentteja, kysymyksiä, vai ollaanko me ihan kaikkeuden? Mä sanoin, että se ei ole ihan kevyin aihe. Joo, mä vastaan mielelläni, jos osaan. Mä voin sen verran sanoa, että silloin kun nää ICE-98, niin haki tätä projektia ja tiedettiin, että Kronoksen talo on tuhanneksi vuodeksi. Nykyisin meistähän se tuntui silloin, että se on todella pitkä aikajana. Että sitten siinä jo monta sukupolvea menee jo eteenpäin. Mutta nyt kun me kuultiin tämä koko maailman kaikkeuden, niin se on todellakin niin todella pieni. Niin, eli se on aivan kohtuullinen aika itse asiassa tämä 1000 vuotta. Se on hyvä aika taideteokselle. Semmoinen, mä arvelen, on kulttuurin kuluttaja, niin korostin hyvin sitä, että tästä viimeisenä tiedon mukaan tulee tämmöistä tietoa, niin mä olen 70-luvulla käynyt tekoon aikoinaan, ja siitä
fysiikasta, ylifysiikasta, mitä me lopetettiin, niin ei ole mitään jäljellistä. Niin kuin faktasta enää. Kaikki on muuttunut monikertaisesti. Joo. Miten sä nyt näet tuon, jos sä tarkoitan tulevaisuuteen, että kuinka nopeasti nämä sun puhe, niistä menee 10% uusiksi? Mm. Ja se 50 vuotta vai 30 vuotta vai periaatteessa 100 vuotta? Niin hyvä ennustaja mä en ole. Pitäisi tietää tieteellisten mittauslaitteistojen ja välineistojen kehityksestä niin paljon, että tekeekö ne minkälaiset uusimmat tai uudet hiukkaskiihdyttimet ja muut, koska tavallaan tarvitaan koko ajan suurempia ja suurempia hiukkaskiihdyttimiä ja laitteistoja, että päästään yhä pienempiin ja pienempiin aineen osiin. Ja nämä, mitkä esimerkiksi CERNissä on, niin on ajateltu, että seuraavan mittaluokan laitteiden täytyisi olla jo semmoisia niin kuin mantereen kokoisia, että päästäisiin tavallaan niin kuin vielä pienempiin osasiin, suurempiin nopeuksiin, lähemmäs valon nopeutta ja muuta. Mutta mitenkä todellista se on taloudellisesti ja poliittisesti, niin sitä on hyvin vaikea ajatella. Mutta joka tapauksessa, niin siis eihän tämä tieto todellakaan varmasti tähän jää, että kohti uutta koko ajan mennään. Ja kyllähän niin esimerkiksi tämä fysiikan yhtenäisteoria, niin sitähän kohti koko ajan taistellaan, että saataisiin vielä tämä painovoima yhdistettyä vahvan ja heikon vuorovaikutuksen ja sähkömagneettisen voiman kanssa. Niin sehän on jokaisen fyysikon haavekuva, että tavallaan pystyisi tekemään tämän yhtenäisteorian. Entä sitten jos ajattelee toisinpäin sitä, että se mistä oli 2000 vuotta sitten, niin jos niillä tiedolla olisi tietysti esitelty, niin olisiko siitä ollut puolet antien tuossa, että toinen puoli on tullut viimeisen sukupolven? Joo, no oikeastaan tämä jälkimmäinen osa, eli nämä huomatkaa hyvin epävarmat tulevaisuuskuvitelmat tai estimaatiot, niin ne on oikeastaan pohjautuu tuohon yhteen ainoaan kirjaan, joka on tämä maailmankaikkeuden elämänkerta. Ja jos mä oikein muistan, niin tämä oli 1999 kirjoitettu. Joo, kyllä. Eli tämä on sen aikaista, niin tästäkin löytyy vielä jonkun verran uudempaa, mutta siitä on aika paljon tutkimuksissa, että tuommoista niin kuin hyvää yleistajuista uutta kosmologian kirjaa, niin tavallaan odotellaan tässä, että saisi sen ihan viimeisimmän tutkimuksen sitten siihen mukaan, että sitä ei joudu sitten raapimaan erillisistä julkaisuista ja tutkimuksista. Niin kuin tosiaan sanottu, niin siis mä en ole ammattitähtitieteilijä enkä fyysikko, että Mä joudun turvautumaan tämmöisiin yleistajuisiin fysiikan ja tähtitieteen kirjoihin, niin kuin nyt tämäkin, niin tässä esityksessä. Näin. Onko muita? Mun mielestä on aika mielenkiintoista se, kun se maailma on loppu, että se on niin kuin tässä tavallaan tiedettiin uskoa siihen, että aina ei teoria. Kun se olisi taas niin vaikka ajatus, että sehän on rauhassa, että tulee maailman loppu. Niin. Ilmeisesti ihminen on aina niin elämässä maailman pelossa, että se joskus tulee maailman loppu. Joo, kyllä. Se kaikki ei jatku äärimmilleen, kyllähän se näin on. Joo, onko vielä? Kerrotko vielä, mikä se sun oma tutkimusala on, kun sä olet jatko-opintoja, teet tohtorin tutkintoa? Joo, siis se on itse asiassa, mun tahtoriväitöskirja käsittelee oikeastaan rakennusgeologisia mittausmenetelmiä. Mä teen laserkeilausta niin Uudenkaupungin edustalla olevassa Vekaran saaressa. Siellä on hyvin paljastunut kallioperä ja hienot kalliorakenteet. Me tavallaan mä teen semmoista testisarjaa siinä, että millä tavalla laserkeilausta ja niin kuin 3D-mallinnusta voidaan käyttää
niin kuin rakennegeologisen mallinnuksen ja kartoituksen apuvälineenä. Että se oikeastaan se on tämmöinen aika tekninen juttu, että se ei ole niin ihan perinteistä geologiaa. Ja sitten taas tämä laserkeilaus ja sitten myöskin siihen liittyy ilmavalokuvaus ja muut tämmöiset, niin ne on niin kuin erittäin käyttökelpoisia ja hyödyllisiä myös arkeologiassa, mikä sitten on taas tämä toinen ala. Eli siitä löytyy aasinsilta sitten, että miksi mä olen kiinnostunut myös arkeologiasta. Eli näin. Nyt kun olet Raumalla, niin tähän ollaan lähellä rakentamassa tuommoista hyvin pitkäaikaisessa ja tuo monumenttia, että tämä ylijätteen hartaus vaikka, niin se on mielenkiintoista ajatella sitä, että kuinka kauas, että miten ihan semmoisenkin pohjalta on ollut, että miten sitten pystytään joskus monen tuhannen vuoden päästä paikalle tulee ihmisen tai olennolle kertomaan, että mitä siellä on, että se sinne on mennyt. Kyllä. Siinä on ajaa. Joo, kyllä. Tämä on polttava kysymys ja niin itse asiassa myöskin hieman työskentelen tämän aiheen parissa. Itse asiassa niin mulla on myöskin sivutyö Säteilyturvakeskuksella ja niin me tutkitaan näitä posivan tutkimusmenetelmiä, niin hiukan arvioidaan tässä tällä hetkellä. Että se on hyvin mielenkiintoista. Ja varsinkin mun omalta osaltani nyt lähinnä heidän mallinnuksiaan ja tämmöisiä. Että turvallisuuskysymykset nyt ei niin koske sitä mun työtehtävääni, mutta kyllähän niitä tulee mietittyä. Mutta sanotaan näin, että mun aivan puhdas henkilökohtainen mielipiteeni on se, että kun se ydinjäte on sinne haudattu, niin ei se 100 000 vuoteen sieltä ylös tule, ei sitten millään. Se vaatii meteoripommituksen tai tulivuoren purkauksen, että se ei voi sieltä tulla kyllä mihinkään. Se on ihan mun oma mielipiteeni. Mutta niillä spekseillä, mitä mä olen sitä tutkinut ja nähnyt, niin kyllä se on varmastikin ihan turvallinen. Voisin muuttaa siihen päälle ihan kevyesti. Niin, olisi kyseessä maailman pitkäikäisemmäksi kartoitettu ihmisellä tietämä. Joo, kyllä, varmastikin. Joo, ihan totta. Niin. 100 000 vuoteen, niin kukaan menee katsomaan, että mitä se... Ei todellakaan. Niin. Ei. Ja, ja sitten täytyy myöskin muistaa se, että 100 000 vuotta on aika, jolloin siitä on tullut täysin vaaratonta, mutta sehän on jo 50 000 vuoden päästä säteily on jo puolittunut, eli se alkaa olla jo kohtuullisen vaaratonta, sanotaan no, joitain 10 000 vuosia aikaisemmin. Niin. Mutta joo, se on monenlaisia ajatuksia herättävä paikka. Pelottava paikka. Mä olen käynyt itse siellä kuilussa katsomassa niitä. Ne on 2-metrisiä reikiä ja 8 metriä syviä tämmöisiä ydinmiiluja, niin se paikka ei ole tältä planeetalta, tuntuu kun niitä katselee siellä. Niin se on hyvin, hyvin jännittävä paikka. Niin. Siinä herää monenlaisia ajatuksia. Niin. Tuohon Kronoksen taloon liittyen, osaksi sanoa, on varmasti jo ihmiskäden jälkiä, että silloin on siirrelty materiaalia, että on saatu tehtyä jotain, mikä hyödyttää ihmistä joko turvarakenteena tai säänsuojana tai minä nyt ikinä niin No, en muista nyt, että nämä tuli ensimmäisenä mieleen. Miten ne on ajattu? Esineistön avulla ja sitten ihan se on semmoinen kuin termoluminenssimenetelmä, optinen luminesenssimenetelmä ja sitten on näiden tippukivien kalsiumkarbonaatin sen hiilen perusteella. Niin sitä pystytään ihan radiometrisesti määrittämään. Että siinä on useitakin menetelmiä, niin. Ja sitten myöskin kerrostumien perusteella, niin ihan minkälaisia kerrostumia ja mitä sieltä löytyy, niin tavallaan niin kuin relatiivisella ajoituksella. Et relatiivisella ja sitten tuommoisella tarkalla ajoituksella, niin. Näin.
Selvä. Jos ei muuta, niin mä kiitän teitä. Kiitän ajastanne.